Omien koirien myötä koiranvaatteiden käyttö muodostui arkipäiväiseksi. Puutteita vaatteissa oli paljon, joten päätin valmistaa itse asuja, jotka helpottavat pukemista ja arkea. Suunnitellessani entistäkin monipuolisempaa, nykyaikaista manttelia, kohtasin lisää tarpeita ja odotuksia ihmisiltä. Valikoidessani materiaaleja keskityin kestävyyteen, laatuun ja tyylikkyyteen. Manttelin tulee toimia kostealla ja kuivalla säällä. Myös istuvuus on tärkeää. 5 vuoden suunnittelutyön tuloksena yhdistimme all-in-one-mantteliin käytännön ratkaisuja hupiin, harrastuksiin, turvallisuuteen ja muotiin. Integroidut valjaat nopeuttavat ja helpottavat pukemista. Istuvuuteen kehitimme muotoiltavan vahvikkeen. Vaihdettava, säädettävä ja erikseen pestävä mahapala sopii sukupuolesta riippumatta kaikenmallisille koirille. Telakkapisteet lisävarusteille ja tasku Jepson GPS-paikantimelle. Ajatuksenamme on, kun laitamme kaikki nämä samaan pakkaukseen, säästämme myös luontoa. Suunnittelemme myös omaa kierrätysohjelmaa, jossa käytetty mantteli saa jatkoaikaa. Tehdään yhdessä maailman paras koiranvaate. Katso lisää tonja.fi.